Terve. Morjesta, ootko ottanut soittaa mulle perjantaina? Joo, sinä soitit. Ei kun mitähän mulla oli. En muista. Okay. Hui, saatan tässä pari konstaapeli osoittaa minun taserille. Pitää varmaan näitten kanssa. Jaha. Noni, hedo. Noni moi. Moikka. Oi, Leksa. Mitä? Tässä ja täällä. No tota, semmonen ninnanuna vasta. Mistä sä tiedät, missä mä asun? No en mä tein vaikka se. Eikä tällä säkkyy kaavilla. Onks tällä uusi konstaapeli vai onko laitoksella uusi parturi? Siis mitä? Mikäs tässä on vikaan? Ei mikä. Au, anteeksi. Elää nyt ota ainakaan tuommoista. Mä etin tätä jynkkylehtiä. Löytyykö? No ei ainakaan vielä löytynyt. Jos ei näytä... Mitä saa ihan kaupasta? Saa vai? Eikö niitä saa? Minä on nähnyt aina. Tai niitä nyt jostain kiskalta löytyy. Jaa. No perkele, luulisin, että ottaa kyllä vittu mikä... Onko tämmöisessä läävässä jotkut purtohälyttimet tai muut? Niin, se on jännä. Kannattaa vähän varmasti sitä tupakkaa polttaa. Se on saattaa nimittäin kohta, kun mökki lähtee, vittu. No se ei voi olla hyssää. Tämä ei tullut, että mitään on. Jotta luttaa kyllä. Jotta tarakota. Lähetään helvettiin tuolta. Noniin. Ja täällähän sataa vettä. Kyllä. Ja minä tulin pyörälle. No ei sata ennen. Mikä se on? Tuossa se on tallissa tuossa takana. Joo. Joo. Onko ollut vilikasta? No, on tossa jonkun verran. Joo. Se oli... No, päivän jatky. Why you bumping into me? This place is so fake, man. God, whatever! Man, these young cats crazy, no? How's it going? Yeah, no. I tell the best stories anything. Ever. Just how could you like okay? me? Puta madre! Time was, a brother used to know who to trust him. Fuck! Eppistä jää. Joo, eikö mä lähetä? Voi ihan minun puolestaan mennä. Me piti mietitty, josko voi ottaa sitä käydä se keskimaa mökkäröinen. Tsekkale. Mikä on siinä? Melkein. Mulla on sitten vieläkin hauppaa lähettä. No, toimit vahtipoikana. Minäpä voi no, tykki mukana aina, että ei sen puolella.
Juu. Minä voin mennä Inessiin vaikka tällä ekalla kerralla. Kyttelkää tee vähän pialla. Joo. Niin on. No, tee mennä. Voi voi. Liivit vasta siellä puolella. Joo joo, herra on sen mukana. Ei oo ku tää näy. Veetän. Yks. Ei ole mitään löytynyt, lääkkeitä ja bensaa. Joo, ne on vähän onnettomia. Ja pihalla. Joo, se nyt pohjaa se saman. Voi jemme. Ei oo, mä tuun pillaristeeksi, että vaikka sitten mukaan. Kilikoli, kilikoli. Oli se... Nyt tuli se, että yks silukkakin. Vähän ruutia ja... Jumala on... Olenko myy yhden silukan pois? Kerholle menne. Joo, selkeä. Tietysti voi, se on se kerhonsa myy. Niin, no, riippuu mihinkä hinta. No. Yleensä mä oon maksanut jotain 500-tonnia siitä. No ei oo kallis. Poliisi tulee pohjoisen ihan vitun kova. Juu. S-mutkien kohan. Mä otan ne mun perään. Mä otan ne mun perään, minkä... En nähnyt mikä auto. Ei tarvi, ei tarvi. On joku ihan. No niin, röytään. Tässä S-mutka piekin. Joo, tulee ihan helvetin lujaa sinne. En tiedä, kääntyykö mun perään. En usko. Pitäisikö ainakin aivan helvetistä vaan. Leksans, kaikki on ok. Juu. Joo. Ei ainakaan pilottu vasta. Joo. Jos on letka. Joo, ei nimittäin varmaan käyty ne poliisit sun perään, koska en täällä näe. Varmaan saatoin ehkä vähän töyttää näille sun muuta, niin en yhtään ihmettele. Missä sitä menet? Kyllä on risteys. Mitä on nato hallus? Tää on joku kolari. Ei. Onks toi Ulla kaikki hyvin? Juu. Mikä somma tässä nyt on? Se on sama, minäkin tässä kattelen. Ei laittaa tajien liivit päällä tällä hetkellä. Lukaks sille jos somma ja kerran nimi? En mä tiedä. Somma, mitkä sille joku noin? Ainakaan. Tää on sun trackeri tosta kippuun. Mitä vittu? Sillä halus teille mitään tehdä. Jos mä en ymmärrä, miksi sä tätä mä edes haluta. Stop thinking of yourself and move! En mä tiiä. Mitä vittu se tekee? Mitä tässä? Mulla on nää houppailu, niin mä en oikein tiedä, mitä helvettiä mä teen nähtinkö. Sä oot saanut ne houppailu. Mä pidin samasta tapauksesta. Erittäin hyvä. Mitä tohon nyt voisi sanoa? En tiedä.
oikein teidän taskurahan. Onks täällä käsiraukoa kuin paljon? Whenever you're ready! Mulla on se muutama vuoro. Tätkäs mulle... Ai! Come on! Joo. Mutta joo, totta. Meikäläinen lähtee, niin jos on tämmöinen hereillä, niin voidaan ehkä nähdä minkä. No siirretään pois tieltä, ei. Joo. Se jäi kansalaisen auto alle. Ei uskalla aijaa mit. Miten menee? Joo. Vähän pelottaa. Mikä? Pystyis sä ajaa tätä autoa? Vittu, ois vähän akuutti tilanne. Tää? Kelle sä puhut? Sinulle. Ajaat sitä autoa. Mitä sä puhut? Ole jalka voi. No, kyllä ne konstaapelit varmaan se jollain fiksaa. Niin. Sehän meni hienosti. Meni. Erittäin hienosti. En oo aivan äsken naurannu no. Noin paljon. Onko kyynelle tuli ihan silmistä? Niin no. Otan vähän tosta auto. Tos mennä vähän demokilavaa. Ei me tää jatkuu. Jännästi. Ulos autosta ole. Lähtikäs pois ne rautoja. Ei. Tuo on kyllä aika tavoin tuolla. Teillä on vittu raudat. Laittakaa toisen rautoi. Toisemme voi olla. Jos mä oon raudoin. Kyllä, te nyt vittu laita. Mietitkö sä yhden hetkiä raudassa? Kyllä mä nyt mietin. Tässä on vankilalla pikku tilanne päällä. Mä ymmärrän, että toi järkyttää toi niin. Jaa, tarviiks apua siihen? Se vaan onnistu laittaa. Joo. Sulla on alkaa olla kiire varmaan. No. Joo, ei mitään, mä tuun. Mulla on ase mun. Laitan nyt toi supersko. No. No mä voin laittaa. Oi shot. Mulla on vähän paattina tätä. No joo, vai. Tää on aika vakava. Mä haluan tulla liilillä pahoita oikeesti. Toi on vaarallinen meitä. Ei pyssiä. Haluat sä tänään molemmat kuolla? Se missä on kolme minuuttia. Ei nytkään tulla. Se hyvin. Älä ammu. Mä oon ammussa. En halua olla tässä realistin tulessa kyllä nyt yhtä. Musta on jaloa, se on jalat muutenkin kippari. Nyt eskaloittuu.
Vittu kun en ottanut sitä pyssyä mukaan. Millaisen tilanteessa mä käyn tuusin? Pelätu. Miksi se ei vaan laittanut noita poliiseja, ottanut noita poliiseja, että lähtenyt sillä hatkarasta? Toisaalta en tiedä, halusko se pelata tilannetta vähän poliisille tossa nyt lisää. Kuulla, kun miten vedetään saaneet oikein loistavasti. Laita tällainen. Joo, se otti poliisit ensin haltuun tuossa itäiselle ja sitten kansalainen erollassa yli ja nyt se otti poliisit haltuun tuossa takapenkiltä käsiin ja sitten tähän tuli jotain tukiporttiin. Laittaa mun muuten varaa ykkönen. Ola. Se on 0166. Vittu, kumpi sen oli? Joo, on, on. Joo, joo, se vähän jäi jännä. Se on ihan äsken narru, kyllä nuo poliin oli. Joo, ei. Ja uusi äsken radio, mutta sä ollut, ei ollut samalla taajuudella vielä. Niin. Kyllä joo. Täytyy Julleen kunnioitusta, tai tuota, suoritus vähän kunnioittaa, mutta... Joo, se olisi, se, jotta jäi tuohon tuolla poliisille vittu, että laitte katoneen tuosta rautoihin tai muutamme, että tuota, miksi sä tuon vuodesta poliisia ottaa lähtenyt matkaan sille, en tiedä. No, täällä on vähän ihmeisiä aikaa välillä. Mulla ei ollut tykkiä kannossa, niin vähän hankala. En tiedä ylipäätään, miksi se otti itse, mitä sanoi, niin ylipäätään haluttu, en tiedä. Asa Julli. Ei oo sellaista, joo. Ihan kuin joku kattelis meitä. Mulla on vähän samanlainen fiilis. Mitäs konstaa tulee mennä sulla? Helvetin hieno siviiliauto ja annaks huomaa, että ilmaisin päähän tuota siviiliauto. Tuo kypärä päästä. Voi harmin paikka. Eikö? Oh, hyvin harmillista. Se on todella. Mm. Pitäisikö tehdä asialle jotain? Eh. Sit kun mä löydän vaatekaupan, siinä voi mennä. Ei muuta kuin etsimään. Niinpä. Mä en toista oho kuomaa tossa maasta asiassa. Minikam. Vittu, täällähän nyt on arsenaaliin kunnossa. On. Ei mitään, matka jatkuu. Joo, niinhän tuo jatkuu. Päivän jatkuu.